Viime aikoina suuren mediapaineen alla ollut rap-artisti on ollut kateissa jo. Kuvailisitko suhdettasi kadonneeseen? No, Miklu on mulle kuin veli. Tai oli. No, lähdetään ihan alusta. Kerro minulle tilanteesta, kun näet kadonneen viimeksi. Vielä viimeisen kerran mä sun vilkaisen. Voisin sanoakin jotain, mutta vaikenee. Vielä viimeisen kerran sä mun vilkaisten jäät odottamaan. Näinkö mä sua enää koskaan? Ota kynä ja paperi, johon kirjoittaa mun viimeistä viestiä, kun pakko sulle ilmoittaa. Mitä sit kun mä en oo enää täällä? Mikä on se juttu, mitä pään sisällä pelätään? Tää on vaan elämää, mikä pian ohi on. Makaamaan selällä, ase kohti ohimoa. Mieti mihin ja miten mut pieni vie. Anna mä mietin vielä, anna mä mietin vielä. Miten mä hoidan tää, miten mä voitan nää ajatukset pääs. Miten mä poistan tää helvetin täältä. En kai 27 selvinnytkään. Ja nyt tää kaikki loppuu. Vielä